Me voidaan tekee. Tai no, ehdottakaa tonne alas, mitä me voitais tehdä tässä. Tässä on se meidän uusi tyyppi. Onko sä vähän tyhmä? Sä sössytät ja kaikki. Kato, mä oon tämmönen ammattilainen, kato. Kuvaa mua. Kato. Tässä on tämmönen ammattilainen. Mä tiedän kaiken niistä videoista. Missä on? Mut tota kannattaa lisätä. Tätä kannattaa lisätä. Tää on tyhmä jättä. Tämäkin. En oo maa. Nyt se pöli mun kännillä. Niin pöllinkin. Tää on niin best. Best kännykkä ever. Niin. Eli tässä on tää meidän Aika hyvä kuva. Kaiketa jo yhdessäkään videossa, niin joo. No entä Sarttu? Oon mä ollut yhdessä videossa. Mikä? Buenos Aires. Se Välimerkki. Amerikka. Eiku Amerikka. What the fuck? Niin. Jeesuolahassa. Se oli hyvin tuskallista. Mutta minä en kyllä ole tehnyt sitä, mutta otan osaa heidän puolistaan. Vähän puoluu sitä tees. Sinästä vaikka pari. Joten ehdottakaa tänne alas, mitä me voitais tehdä ja... Sitä... Älkää kuunnella, ei se niin mene vaan. Mä käyttää nuuskoa. Joten me nuuskapojat. Toi on nuuskapoika. No. Joten me nuuskapojat toivotamme täältä kertaa. Moikka! Ei ku... Buzzy boy! Se on vähän horror. Laitas poikki.